No niin, missäs ollaan? Kerropa Lilja, missä ollaan? Puistossa. Puistossa ollaan. Mitäs Lilja tekee? Tekeekö Lilja, siis keinuuko Lilja? Isossa keinussa. Joo. Mites kun on, oot sä kohta 2 vuotta jo? Niin. Ai Titinallekin keinuu vai? No, siinä se voisi se Tirivauva sitten keinua, ihan totta. Onks nyt jännää, kun voi istua jo isojen tyttöjen keinussa? Niin. Mitäs silloin pitää tehdä, kun keinutaan isossa keinussa? Niin. Pitääkö pitää kiinni lujasti? Lujaa. Joo, antaako äiti vähän vauhtia? Niin. Isä vauhti. Herranen aika, mitkä vauhit. Ui, mitkä vauhit. Onko Liljalla kivaa? Niin. On kivaa. No, eikö täällä ole muita lapsia täällä puistossa oikein nyt? Lilja vaan keinumassa täällä, niin se on ihan isot vauhit. Ui, mitkä vauhit. Kyllä tuosta jo. Ui. Niin. Onko keinuminen mukavaa?